No tos vielä. Autetaan tuolla. Mä vedän crashpadi. Vedän nitro. Ne näki. Se duo lähti vähäksi aikaa. Tää on ilmanen. No mä vähän mekaaninen. Tyyppi vai? Missä se on? Venä. Missä se kortti on? Se kortti on johonkin tää. Joo. Se oli 3 pikki. Jalla. Se tulee. Joo, tää on hyvä. Okei. Okay. Ai, mulla on niin pärein. Jäi. Mä vedän flowbreak kokonaan. Bets. Aika vedän tän tässä. Oi noin. Aiko, ei. Joo, ei mitään. Missä sinne oikeesti niin paljon pomppuja? Joo, mä vaan tapoin noin. Nyt älä missä, kun sulla on se vito hyvä shotgun. Ne. Ai, mun pitää oikeesti. Mun täytyy tehdä yhden taktisen jutun. No niin, nyt mulla on hyvä. Sigma. Sä oikein tää säädät siellä. Mä otin vaan hyvä aimin mulle. AP:naa mäkin otan. Eiku en mä osaakaan. Oha, mä unohdin. Se on semmonen salainen loitsu, minkä Bukha on kertonut. Sotena, kräkki, 1 HP, mä viimasin se. Mitä mä sanoin? Eli sitä 151. 70, kräkki, toinen. Jäi. Mä sanoin, että mulle tulee hyvä aime. Ja paljon boksei. Joo. Nyt vaan usko mua. Tuu tänne. Joo. Ala koona mua, please. Kato. Seuraa mua. Oh crap, joo, me vaan alas. Ei. Kato, lähdetään pois. Seuraa mua. Kato mun HP. Ai minä, oha. Tää rifti. Oikeesti mua olla. Me vaan tohtiin tästä kauppaa tappua ja sit lähdetään vittuun. Joo, tää on takko. Mä sain vähän parempaa luuttia. 2 Coca-Colaa, niin japs. Ai, mä hittasin tuon molempia vaan 200. Mä hittasin 200. No mä hittasin 26 ja 0. Oh. Damn. Haluatko Coca-Cola? En mä tarvitse, kun mä otan. Miksi sä sitten hei? Mä en tiedä Coca-Colaa. Mä otan tän aarekaidan tästä, että mä vähän bigit tästä. Joo. Pikipoikaset tästä. Näin. Sitten tulee isoja, kato. Isoja, 2 isoa. Bam. Ukella keihäs. No niin, kato, tuli 2 isoa mannerkaanina. Missä tulee aina? Mitä sä jää? Ei kun älä nyt. Ai niinku. Okei, totta, tai kyllä se tappoi. Mitä sä just sanoit? Oli Vittu täkkeen jää. High groundi. Pitäisikö mennä Skybase? Ja Skybase top 16. Eikö top 4? Joo, niinku ihan oikeesti. Joo. Tuo vihu, se ampuu meitä. Ei se meitä on värin. ampuu. Kyllä ne ampuu mua. Ai mennään tänne vähän kauemmasta niistä Skybase. Tää on kyllä niinku. Ne on mii! Ei! Tuu! Mä voin! Eiku voinkin? 20. Ei, mitä sä sepaat? Kukaan ei No eikö mä luulin, että oli puske, mulla teki vaan boksit mun lähelle. Se on aika ahdistelevaa. Eiku kato, mä menen tällä. Ai sä just... Mitä sä nyt teet? Ai ihan oikeesti.
Okei, joo. Toimi tulee. Tehdään tässä Skybase. Ai niin, joo. Oikeesti. Niinku oikeesti. Mä olin vaan vitsillä. Ei mulla haitti. Mitä se taipuu? Joo, en mä pysty tehdä, mulla ei yhtään medaria. Jaa! Äijä, mulla... Väärvihu. Äijä, onks sulla niitä? Onks Oh sulla niitä? crap! Oh crap! Juokse. Onks sulla... Kato pikkumappi. Ei mulla ne faittaa. Koko ajan. Ja niinku Mä oikeesti, voin mä oon sulla. 7 vaittia, et sä ymmärrä. Mä vedän Coca-Colan Whiteille. No kun mä tarvitsen vähän vaittia, minä teen. Mä oon 5. Mä löysin Cesarin poja. Mikä tulee Pandakeja. Missä mä tiedän? Siis viime pelissä mä tapoin Moneymakeen, niinku oikeesti. Me katsottiin Jordan Jackaista ja siellä oli oikea. Siis mun tiimit kuoli silleen, mä vaan tapoin sen, koska se oli vähän lavimpi mun tiimeitistä. Ja se vihu on meidän muuten. Ja mä oon vitju. Tuolla. Se on soola. Jäi! Tyyppi. Reporttaaks mä sitä? Älä, please. Ai mulla on 5-5-5, mä chillaan. Oikeesti. Tyyppi anteeksi, no tässäkin on vihuja. Tässäkin on saada. Jäi! Ai mä tapan tää. Mä tapoin vaan joku medallavihon, kun se oli vähän tiellä. Mitä? Jäi. Mä tapoin meidän johonkin vihu. Niin, sekin oli vähän tiellä. Tää nyt pelaa. Mitä täällä tapahtuu? Mä voin tapoin äsken Unreal-pelaaja. Pääseeks pelaa? Mäkin tapoin jonkun fiiteepatin tosta. Ei minä. Täällä. Pääseekö pelaa? Joo, missä vittu aina kysyt sitä? No en mä tiedä, jos mä pääsen pelaamaan. Kato mun HP:ta! No kato mun. Hei. Niin, sulla on vitusti hyvin. Vedä tää. Alalla ei oo ihan niin. No tässä. Mä tapan tää. Peikka poika. Onks tää 2v2? 2049. Sulla... Sitä ei oo kyllä hyvät setit. Noniin, mä vedän vähän tätä, että tulee efekti. Ja sitten kato, mä voin rämpyryssaa ylöspäin. Joo. Go. Let's go. Onks tää 2v2 ton varana? Oh. 20. Nice! 100. Nice! Yksi on kräkki melkein. 100. Kekki! Ai, mitä vittu tapahtuu? Ei. Älä lodää nyt sieltä. Mitä tässä tapahtuu just? Jäi! Yksi modelli on. Nice. Nice! Saatte, vielä yksi siellä. 1v1. Joo, tää on helppoa. Ehkä. Mulla ei matskuu!